Tänään me puhutaan Jarin kanssa harjoittelusta ja miten mieli ohjaa meitä siinä. Tunnistatko, Jari, tämmöisen ajatuksen, että meillä elämässä on erilaisia rooleja? Kyllä. Sulla on valmentajan rooli. Kyllä, kyllä. Sulla on treenaajan rooli. Sulla on tota, niin, romanttisen rakastajan rooli, ja ehkä siellä kotona. Kyllä, kyllä. Niin tota, kerro vähän sitä roolisiirtymästä, kun sinä valmistaudut tekemään harjoitusta. Kerro vähän, että minkälainen prosessi sulla on siinä? Niin kuin aina valmistautuun. Niin. No se on, jos puhutaan aina niin kuin vaikka iltatreeni, koska se on aina mulla samaan aikaan, se alkaa aina kello 18. Niin se alkaa jo, periaatteessa se alkaa päivällä. Ja hoitit se sillä, että mä syön ateriat tiettyihin kellonaikoihin. Viimeisen aterian mä syön siinä neljän, aika tarkalleen neljän maissa. Ja tota, sehän on jo sitä harjoitusta tukeva tapahtuma, jonka jälkeen samalla kun mä valmistan ruoan, niin tota, mä laitan kaikki valmiiksi, paketoin treenikassit, teen juomat ja tota, heti ruoan jälkeen on puhelimet kiinni ja tota, mä menen pimennettyyn huoneeseen ja menen vaakatasoon ja rupean käymään sitä tulevaa harjoitusta läpi. Joskus saatan kuunnella musiikkia, hyvin rauhoittavaa musiikkia. Taikka sitten tota, niin ollaan ihan hiljaisuudessa. Ja tota, mä oon varannut siihen semmoisen, siihen tulee aina semmoinen 45 minuuttia aikaa. Joskus saatan nukahtaa jossain kohtaa. Taas joskus en. Nyt se on aika semmoinen, että osaa sanoa, että oon nukkunut vai en periaatteessa. Ja se siinä, mikä on nyt hauskaa, kun mä oon tehnyt sitä iätä, että mulla on tosiaan se puhelin pois päältä. Mua ei mikään herätä, mä oon yksin kotona, mutta mä silti nousen, voi sanoa aika lailla minuutilleen samaan aikaan vaistovaraisesti ylös. Joo. Ja siinä mä huomaan, ja sitten tota, kun mä nousen ylös, puen vaatteet päälle, niin mä oon, siinä rupeaa olemaan jo tavallaan se tietoinen, mitä tulee tapahtuu. Joo. Ja sitten tota, nyt varsinkin, kun me muutettiin vähän kauemmaksi, ihan keskustasta, niin siitä on tullut mulle se iso ja tärkeä rooli siitä, kun mä otan auton lähden ajaa sinne salille. Joo. Ja tota, se on siinä sitten viimeiset. Se, siinä monesti sitten jo tavallaan mä oon keskittynyt jo siihen harjoitukseen. Sitten mä saatan jopa kuunnella vähän voimakkaampaa musiikkia. Joo. Haet sitä tunnelmaa. Niin, että se on vain yksi fiilistä pitää yllä. Ja siitä salille juon kahvin. Tai en juo, se riippuu vähän. Ja tota, mutta mä tykkään aina tehdä niin sen, että kun mä menen salille, niin mä ainakin 15 jopa 20 minuuttia istun kahviossa. Joo. Ja tavallaan siinä vaiheessa on jo se fiilis on jo korkea, että siinä mä en enää sit saatan puhua ihan mitä sattuu siinä. Joo. Se ei enää sekoita sitä Joo. fokusta, mikä siellä Joo. on. Sitten lämmittelyjen kautta työntekoa. Et siinä se on puoli seitsemän aikoihin sitten niin alkaa tosi toimet. Joo. Sulla on ollut aina tota, tosiaan mitä nyt on harjoituksia on nähnyt, niin sulla on ollut kyllä mielettömän hyvä kyky keskittyä siihen niihin työsarjoihin. Mutta että se edellyttää kyllä tämmöistä valmistautumista. Joo. Tuskin pystyisit tekemään, jos se prosessi olisi paljon paljon lyhyempi. Ei. Se just siinä onkin niinku oppinut tota, tai huomannut itsessä sen, että se, vaikka tulisi joku äkillinen este, että mä joudun käymään jossain vielä siellä salimatkalla hakee jonkun tai joku, Joo. mitä pyrin välttämään, mutta se ei vie enää sitä. Joo, se fokus on. Niin, se on Joo. siellä, se on ihan sama, kenen kanssa mä puhun siinä mitä. Joo. Se on tavallaan, se on jo niin kuin ladattu tuonne kovalevylle. Joo. Sitten vaan odotetaan, että päästään irti. Tunnistatko semmoista ajatusrakennelmaa, että joskus lähdet tekemään, sulla tiedät, että nyt pitää reenata kovaa, niin sulla on
jännität sitä reeniä tai jopa vähän pelkää? Kyllähän tota semmoinen hyvä jännitys tai kutina, miskä sitä sanotaan, joo, niin semmoinen pitää tulla. Et niin kun pelkää. No totta kai, no, ei varmasti pelkää. Silloin esimerkiksi Miloksen kanssa treenattiin, kun tiesi sen, että tänään on jalkapäivä, että tänään edessä on kipua ja tuskaa ja kaikkea siltä väliltä, ja tiesi, että tästä tulee yhtä helvettiä. Mutta tota, se jos oli pelkotilassa, se katoo siihen ensimmäiseen toistoon. Joo. Sitten se on vaan sitä, työntekoa ja tota, se on aika monella on varmasti se ongelmana nimenomaan, että kun treenataan, kun pyritään treenaamaan kovaa, treenataan esimerkiksi failure-reeniä, eli jokainen sarja viedään sinne loppuun asti, ja, niin tavallaan ei säästellään, ei vedetäkään ihan loppuun asti, kun tietää, että on vielä paljon edessä. Joo. Tämä on niin kuin yksi tärkeimpiä asioita, mitä mä Milokselta opin. Se, että se sanoo mulle, että ei saa pelätä sitä epäonnistumista, vaan siihen pitää pyrkiä. Joo. Eli sarjassa, kun vedetään se sarja loppuun asti, sehän päättyy aina siihen epäonnistumiseen. Niin. Ja mitä nopeammin mä siihen tavallaan pystyn tekemään menemään, sitä tehokkaammin mä oon reenannut. Joo. Ja, tota, et se on ollut semmoinen niin kuin yksi tämmöinen niin kuin mieleenpainuvia lauseita. Joo. Mikä on niin kuin jäänyt mieleen ja joka on muutti aika radikaalisti sitä ajatusmaailmaa. Mutta kyllä semmoinen hyvä jännitys. Kyllä se kuuluu. Se kuuluu siihen. Ja tota, paljon vanhojen voimannostajien kanssa aikanaan työskennellään ja tehtiin reenattiin yhdessä, niin tavallaan niin kuin ei ole pelkoa, mutta on kunnioitusta. Joo. Joo. Sitä rautaa kohdalla tänään kliseisesti sanotaan. Joo, kyllä. Silloin, sehän on semmoinen kehon ja mielen tila, missä me viritetään itseämme parempaan suoritukseen. Mm. Ja tunteet kuuluu sinne. Ilman niitä tunteita me ei pystytä virittämään itseä. Tunteet on ihmisen semmoinen kivijalka ja ankkuri, jotka saa meidät käyttäytyyn. Kyllä. Ja me voidaan säädellä niitä tunteita. Me voidaan säädellä itseämme lähes loputtomasti siihen kovempaan ja parempaan suoritukseen. Onko sulla, mennään tarkemmin sitten siihen varsinaiseen työsarjaan, että lämmittelysarjat on tehty, niin minkälainen ajatusrakenne tai käytkö vielä silloin mielikuvassa läpi sitä työtä, että tavallaan mitä tapahtuu? No en mä välttämättä enää siinä. Mulla on siis tietyt rituaalit, just koska kumminkin ne, mitä mä tuun tekemään, ne on tehty satoja, tuhansia kertoja toistettu, että se tekniikka pysyy kasassa. Joo. Se ei siitä muutu, se on hyvin paljon sitä robottimaista työskentelyä. Joo. Tietyllä tapaa. Se juuri ennen sarjaa tehtäväni, niin siinä kun mä lähden vielä psyykkaan itteeni siihen, itse siihen suoritukseen, mikä tulee olemaan siinä muutamien sekuntien päästä, niin se on enempikin semmoista, että mä yritän niin kuin saada sen mielen tai niin kuin pään ihan tyhjäksi. Joo. Ja se on ainoa asia nyt maailmassa tällä hetkellä. Joo. Mitä tota, niin tapahtuu on se. Joo. Sehän ne kumminkin puhutaan sarja, niin se puhutaan, sen kesto on sekunteja. Joo, kyllä. Ja tota, sehän sitten tavallaan tekeekin aika rankaksi sen reenaamisen. Jos puhutaan, että vaikka tehdään 8 kovaa työsarjaa, 8 kovaa punnerusta, ja sä teet niihin kaikkiin tämän, niin se on aika monen rasitteen kapasiteetti, semmoinen iso. Se on kova rasitus keholle. Joo. Ja sen rasituksen kovuuden tulee tavallaan aivojen toiminnasta. Aivot, silloin kun me keskitytään täysillä, keskitytään antaa koko energiakapasiteetti sieltä aivoista,
niin aivojen kulutus on valtava. Joo. Energian kulutus on todella kova. Siihen kun lisätään vielä kehon kulutus, niin ne harjoitukset, ne on äärimmäisen raskaita. Sen takia yleisesti semmoinen kova reenaaminen, se on vähän liian vaativaa, että me reenataan sekä kehoa että mieltä kovaa. Mm. Siihen pitää totuttaa itseään. Mm. Se on totta. On paljon helpompaa vaan mennä ja tehdä vaan jotain ja lähteä pois. Kyllä, mutta se on ihan niin kuin pätee tuossa reenaamisessa itsessään muutenkin jo, että helpohan se on mennä sinne salille ja liikuttaa. En tiedä sitä, mitä siellä tehdään, kun liikutellaan, niin eihän se ole silloin rankkaa se touhu. Niin. Mutta se keskittyminen, se tuo sen kyllä, vie sen ihan eri aaltopituuksia. Joo, sitten. Kyllä. Kyllä, siinä on ihan selkeä niin kuin näyttöä, että kuinka paljon pelkkä aivotoiminta polttaa kaloria ihmisissä, kuinka paljon se vie energiaa. Mutta sitten on niitä erittäin mielenkiintoisia tapauksia, mitä minä olen aikaisemmin nähnyt entisessä työssä, että se mielenvoima, ihmiset kykenevät tekemään sellaisia asioita, että niin kuin se on käsittämätöntä. Mm. Itse näet sen tuossa, että mitä ne pystyy tekemään, niin se on hämmästyttävää. Jos me onnistutaan lisään sitä mielen kapasiteettia vielä siihen harjoitussuoritukseen, mikä on mahdollista. Mm. Mm. Se on toi niin kuin, tietysti toi ei kehonrakennuksessa sillä lailla niin kuin tule esille, mutta voimannosto puolella sen kyllä hyvin. Joo. Hyvin oppia sieltä varmasti myös itsekin kehittänyt sitä kykyä, mitä itse teet tällä hetkellä. Kun se on niin kuin moni mieltää sen, että ennen suoritusta se kova meteli ja huutaminen on sitä, se ei ole mitään muuta kuin energian kulutusta. Niin. Tavallaan tehdään itselle hallaa. Niin. Siellä on sitten taas, kun sä näet kokeneen taitavan huomannosta, joka psyykkaa itsensä, niin se on, joo. Se on aika mielenkiintoista. On. Totta kai kaikilla on omat rituaalit, niin se on ollut mulle kanssa aika opettavaista. Joo. Päässyt läheltä ihan maailman huippujen kanssa tekemään ja seuraa heidän suorituksiaan ja miten he siihen suoritukseen menee. Ja. Kyllä. Mut juuri tuossa suhteessa, niin kun miettii, niin semmoisen keho ja mielen erotteleminen, tai että nyt me harjoitetaan mieltä ja nyt me harjoitetaan kehoa, niin sehän on hirveän kömpelöä. Mm. Et se on juuri näin, että silloin kun me katsotaan optimaalisia huippusuorituksia, niin kyllä siellä on kaikki käytössä. Mm. On. Siellä on kaikki käytössä. On. Miten itse ajattelet, että siihen, koska sehän ratkaisee se sarja, kuinka loppuun se voidaan viedä ja kuinka kovaa se voidaan tehdä, niin periaatteessa se on melko ratkaiseva tekijä sinun lajissa ja menestymiselle. Onko sulla ajatusta siitä, että voisitko saada sen vielä paremmaksi tai vielä kovemmaksi? No, varmasti pystyy siis. En mä niinku... Nyt näihin, kaikki mitä mä oon tehnyt, mähän on periaatteessa, niin kuin ollaan puhuttu, niin ne on tullut vähän niin kuin just on seurannut ja opetellut ja tehnyt asioita ja kokenut hyväksi. Ja tavallaan ne on itse löytynyt tuolta, taas sitten saa siihen vielä apua, niin mä uskon varmasti, että se tulee nousee sitä kautta vielä eri tasolle myös se puoli, ja tuleekin. Me voitais lähteä kokeilemaan, koska kokeilemalla ei menetetä mitään. Mm. Aina voi palata siihen, mistä lähtee. Mm. Mutta se olisi mielenkiintoinen kokeilu, koska sä oot tehnyt hirveän pitkään samalla tavalla valmistanut itseäsi. Mutta me voitais kokeilla vielä tuoda enemmän tietoisuutta siihen valmistautumiseen ja siihen sarjaan. Se on hieno, tosi mielenkiintoinen. Koska mä
ainahan pystyy parantamaan. No se sitten mikä tahansa. Että, niin. Että, tota, ja siinä vaiheessa, kun jos on semmoinen mieli, että enää ei pysty, niin sitten on mielestä laji on loppu siinä vaiheessa. Et, tota, ja pienilläkin asioilla saadaan tehtyä isoja asioita. Ja sitten kun ne pienet asiat, pieniä asioita pystyy tekemään usein, niin niistähän kasvaa vääjäämättä iso asia. Kyllä. Me tullaan joka tapauksessa jatkaan tätä, mutta jätetäänkö muiden päätettäväksi se, että onko tässä kamera mukana vai ei? Niin, me tullaan jatkaan varmasti. Se on sekä näin että salilla, mutta tota, katsotaan millaisena palautteen tästä tulee ja kuinka paljon porukka on kiinnostunut, niin sitten otetaan kamera mukaan heti, jos vaan siltä näyttää. Selvä. Tehdään näin. No, kiitos. Kiitos. Harjoittelijana R on mielenkiintoisen ehdoton persoona. Ja se näkyy muun muassa siitä, että kuinka pitkä valmistautumisprosessi Jarilla on siihen, että se aloittaa reenaamisen. Aika harva urheilija tekee noin pitkää niin sanottua roolisiirtymää, mitä Jari on tehnyt jo vuosia. Ehdottomuus ja keskittymiskyky on kyllä kaksi kriittistä menestystekijää, mitkä Jarin kohdalla täyttyy aika tasapainoisesti.